Terve taas kaikille ja saman tien kuolemalla alu soi, kun tultiin takas Summerkarin ihmeelliseen maailmaan. Joo, tässä jaksossa olisi tavoite, että sinä viedä toi Satsuma tonne korjaamolle. Huoltoon, se on tossa. Ei huoltoon, vaan niinku tuunaukseen. Tuunataan se siellä. Se olisi niinku tämän päivän plääni. Tässä tiimolta juomat ja lähetään. Ruokaa me ei näemmä tarvita. Mutta joo, meidän, eiköhän me voida lähteä, kun meidän pitää varmaan nukkua tässä, joo. Nukutaan tässä ja sitten katsotaan paljon kello. Jaha, täällä on, kello on 2 tai 4. Nyt on Teima taas, tulee tuosta ihan kohta. Täällä tulee Teima kohta, ellei se on lähtenyt jo. Aa, se on jo lähtenyt. Saavetaan tässä nyt kerran tai kaksi peliä. Kattelen sitten mitä kello on, niin voidaan lähteä. No mikäpäs siinä nyt kestää savettaa se peli. Tän tosiaan korjaamon pöydällä odottaa jo rahasumma. Siitä latolöydöstä, jonka mä siihen otin. Ja sit... Niin. Toivottavasti riittää rahat meina. Jos ei riitä, niin se on vähän niinku voi voi, koska... Niin, ei voi sitten mitään. Sitten karsitaan, jos on tärkein saada turvakaaret, moottorin viritys. Kello on 6, lähdetään ajamaan ja soitetaan siellä vielä kerran. Ja nää laitetaan sitten kaikki loput kiinni, kun tullaan. Ei kun, laitetaan sitten tässä kaikki tavarat kyytiin. Ja nyt me voidaan tuunata tätä autoa siellä. Tavoitehan olisi sieltä päästä Turon kyydillä kotio. Ja sitten hiasella takas korjaamalla, niin voidaan hiasella käyttää sitten. Ja me saadaan oikeastaan Turon kyydillä hiasen myös joskus pois sieltä. Joo, sehän on tässä hyvä idea. Tääkin me voidaan laittaa, se on vähän isompi työmaa, mutta ei se haittaa, meillä on aikaa. Sitten laitetaan varaa akku mukaan, koska se todennäköisesti akku loppuu jossain kohti. Tää me voidaan vaihtaa, mutta meillä ei ole kyllä kuulantia, me päästään hiasella siihen hakemaan sitä. Vanteita me ei tarvita. Nää antennit me voidaan laittaa tässäkin, koska ne katoaa muuten matkalla. Ne tulee johonkin tähän. Siihen tulee ainakin yksi. Niin, ja otin täältä... unohdin, kun mä mukaan ottaa ton radio irti editorilla. Lähtöisesti unohdin hienosti. Lähtisikö se tänään? Ei lähde. Eiku lähteekö, tuossa oli joku merkki. Eiku se oli toi... Valot lähti. No, antaa olla. Ei halua lähteä, niin ei voida pakottaa tietysti, mutta... Olitaan editorilla siinä joskus. Ne on nyt jämähtänyt siihen jotenkin. Olisikohan nää ehkä 6:lla? Ei. 5:lla? Ei. 7:lla? Ei. Miten isolla ruuvilla antennit tuleekin 8:lla? Jaa. Tää me voidaan ottaa mukaan ja toi pakopotku saadaan hiasella. Ja siinä pakais sitten kaikki juomista. Vielä vähän sen mukaan voidaan ottaa. Anteeksi häiriö, mutta jatketaan. Niin, otetaan tosta nuo juomat mukaan ja... En tiedä, jääkö mulla lause kesken, mutta tosin saa, että... Lähdetään! Oho! Okei. Akku oli lopahtanut. Tai on loppumassa. Ei se haittaa. Lähtee liikkeelle, se riittää. Bensaa meillä on tankillinen ja... Mua näyttää melkein joko akku on vähän punaisella, mutta sen pitääkin varmaan... Tai niin kuin ei sen pidä olla, mutta... No sen kuuli, että se on tyhjä. Toivottavasti ei ole laturissa, mikä sää selviää, kun me ajetaan hetken aikaa, että nouseeko tuo volttimäärä mihinkään. Jos ei nouse, voidaan todeta, että meillä on auton laturirikki. Mutta joo. Tavataan tuolla korjaamolla sitten uudemman kerran. Joo, mä oon tässä ajellut korjaamolla. Tää on ihan normaalia, kun siellä on se pienempi kuuleri. Mä huomasin, että tekee aina, että
Mutta meillä taitaa olla laturissa jotain vikaa, koska mä oon sen verran paljon tätä peliä pelannut jo aina kun tämän matkan ajan, niin tuon kyllä kunnollisella laturilla nousi tonne 15 volttiin kiinni, että nyt se on siinä 14. Vajaa. Ehkä se menee vielä hetken, mutta pian pitää kyllä melkein laturi vaihtaa. En kyllä varmaan sitä nyt. Tai vois katsoa tietysti miten kallis osa se on, koska se on aika helpossa paikassa vaihtaa. Mutta kun tuo laturi näyttää, lataussulkemat näyttää vähän pahalta. Nyt se kyllä nousee. Mutta se on niin koko matka ajan ollut tosi pieni. Toivotaan peli kerran, niin tämän mestan pitäisi aueta. Tässä ajetaan auto tuohon. Nyt saataan peli kerran, niin tää on toimen mukaan auki. Meillä ei tässä ole ruokaa, että sillä Turolla on aika kiire tulla. Nyt se kyllä tulee, mutta ei vielä, nyt se on liian aikaisessa. Koska meillä vielä saatu peli eikä saatu satsumaan huoltaan ja tuunaukseen. Mutta ehkä se nyt saadaan kohta sekin auto niin kuin pitää. Päästään ajamaan ralli. Laitaan, taisiko meidän laittaa yksi modi muuten päälle ralliin? Joo, mehän muuten laitetaan se ralliin päälle sitten. Samalla voidaan rallissa testata sitä. Ja ei se ei ole se rallimodi, vaan se on niinku tämmönen näppäimistö. Mahdollisuus ajaa hiirelle. Niinku ohjata hiirellä rekkaa. Ei rekkaa, juman kautta, kun meillä se antaa eka ehdot niinku vertauskuva, että samankaltainen mikä on Euro Truckissa, niin mä otan taas sanoa rekkaa, mutta joo, ymmärsitte ehkä. Jos pelaatte Euro Truckia, niin samankaltainen. Nyt on nämä 3.2 on hyvä. Eli nyt otetaan moottorin viritys. Ajoneiden moottori ja sen korjaus ehkä. Turvakeitto 5 tonnia, ei hitto, tuotetaan sitä kyllä pois. Tämä oli muuten kallis. Nyt menee jo 10 tonni. Ja maalaukseen ei ole rahaa mitenkään. Ja renkaat. No, laitan ne sitten joskus myöhemmin. Mut hei! Siitä sitten vaan. En ota. Taas tässä tämmönen hieno kuva sitten vielä. Tuosta napista noin. Joo, tuolla me ei nyt lähetä. Koska nyt odotetaan Turoa. Voidaan katsoa missä päin se menee. Koska mulla on niinku aavistustakaan mihinkä päin se spawna tätä mappia. Niin tiedetään vähän, että laitetaanko nauhoitusta poikki vai ei. Missään päin se menee. Huitelee se äijä. No joo, palataan astien sitten, kun ollaan Turo löydetty jostakin. No niin, ollaan Turon kyydissä. Tää on kyllä aina vähän riskialtis kyyti, että pitää katsoa vaan seurata tätä mittaria. Ja tässä hommataan yksi advancementti. Se on tämmönen 90 tän kyydillä. Mä en tiedä, pitääkö siinä kuolla, mutta nyt me ei kyllä sitä tehdä. Tosiaan peukulla nyt sitten jarruttaa. Joo, jarrua. Ei kun jatka vaan eteenpäin kuitenkin. Vähän nää näppää nähtävästi sekasi. Kiihdytä vähän. Ja nyt voitais kiihdyttää. Mä jäin lentomodilla tänne, koska muuten me oltais niinku mennä kylän kautta. Okei, ilmeisesti pitää kuolla sinne. Sitähän me ei nyt haluta. Just tän takia. No, ei jaksa katsoa. Taikka niinku just tän takia, tän kyydissä ei kannata mennä, kun tää on vähän tämmönen hutiloinen kuski. Ja tähän ei ainakaan kannata jäädä afkille tän kyytiin. Et kannattaa kyllä olla ihan hereillä, kun tässä istuu. Modillahan tähän saisi radion ja joo. Otetaan tässä nyt vähän se jebäggää odotellessa.
No, mitäs velipojalla? Tämähän on pelaajan veli, käsittääkseni. Eiku serkkuhan se on. Nyt jarrua. Ja joo, miten sulla on elämä mennyt? Tai no ei se kovin hyvin on mennyt, mutta ainakin se täällä peräjärvellä ajelet ees taas koko ajan. Joo. Joo, nyt me päästään kotiin. Jaha. No melkein päästi. Mettään meni. Täällä on valmiin, jos kuuluu junan ääniä. Ei kuulu. On tää jotain hienoa kuvamatskua. Tai yritetään, että siitä tulee hieno kuva. Ai saakeli, nyt muuten mennään lujaa. Juu, satasta tällä tiellä. Nyt jarrua, Turo, jarrua. Nyt meinas mennä vähän. Nyt meinas vähän lähtee lapasesta. Turo ihan iisisti sen kaasun kanssa. Ei oo mikään kiire meillä nyt. Tai on meillä periaatteessa kiire, mutta kun sä et osaa oikein ajaa. Niin sen perusteella meillä ei kyllä ole kiire yhtään mihinkään. Koska mulle riittää, että me päästään perille. Oho, mistä tässä on zoomi? Tossa. Ihan iisisti nyt vaan tyyppiä, ei sun nyt. Kirau kun lappalainen vaikka Peräjärvellä asuukin. Ja kun tuo zoominappi on mulla tossa niinku Z-ssä ja mulla on toi kiroaminen X-ssä, niin se on, no taas, no ihan tässä niinku vierekkäin. Se on pienempiäkin vaihteita. Ja niin, tässä on myös kytkin, niin ei tarvi... Niin voi sitä kytkintä painaa. Miksi sä hidastat? Paina kaasua nyt vähän se enemmän. Ja sä pääsis sulla tuossa autossa selkänoja, niin nojaa siihen, äläkä on ihme etukumara-asennossa siinä. Mutta joo, sitten ajetaan hiasella oikeastaan vai rekalla? Kumpi olisi parempi? Pitäisikö meidän melkein lähteä rekalla? Kiitos. Pitäisikö meidän lähteä itse asiassa rekalla? Odotappa vielä hetki, mä haluan sitä kuvaa. Noin. Mutta missä jos meidän hias edessä on? Se on ollut tässä, okei se on lähtenyt. Eli lähdetään rekalla. Tääkin varulta mukaan. Ja kyllä mä hiasella haluan lähteä, koska... Hyvä niin paljon kätevämpi auto, mitään ihmettä. Mitä sä nyt teet? Otan vielä ne tavarat tuolta kyyttiin. Eli tämä. Nyt tähän kuuluu rekkaan ja missä se toinen kanssa korjaa. Tuossa. Tämä me otetaan mukaan, paitsi nyt ei oo hiasta tuulilasia, eli maks 80 km/h. Lähetään täkkiä Turon perään. Kaataan kumpaan suuntaan. Mä oletan, että jos se jatkaa sen reitteen, niin se menee kylälle päin nyt. Mutta lähdetään kattoo. No joo, mihinkään asti se mukaan meni? Pölypilvimä näkyy. Siellä näkyy! Joo, ja auto kaatu. Nähdään tuolla korjaamolla taas, mä jään kääntämään tätä tähän. No niin, olen täällä korjaamolla, mutta mä hoksasin tuossa matkalla, että mähän unohdin syödä siellä kotona. Nyt on se ongelma, että täällä hahmolla on aikamoinen nälkä tässä. Miks mä kuulen Turon auton äänen täällä? Nyt on tuosta tuokin tänne vielä, noo. Hetkinen! Jaha. Mutta joo. Ei hitto, hyvin löytyy. Niin tekee. Mä en tajunnut, että tuo meidän mettissä on tällaisia kostlii. Joo, kyllä mä sulle maksan näistä. No joo, mutta nyt meillä ei kyllä ihan hirveä enää aikaa tosiaankaan oo, koska... No.
niin kuin ehkä arvaten, niin tämä tyyppi tarvii kuitenkin ruokaa eläkseen, ja ruokaa meille tietääkseni satsumassakaan oo. No, ei mähän mitään. Tuunataan vähän hias... Ei... Tuunataan tässä nyt sitten vielä hiaseekin kaiken muun hyvälliseksi. Just! Justiinsa näistä pelataan summerkaria ja tuunataan hiasee, kyllä. Me ei tehdä oikeastaan muuta kuin vaihdetaan tähän tää radiaattori ja... Ensi jaksossa sitten tehdään tässä tappopeli. Eiku hä? Ei vaan, tehdään tästä hyvää auto vielä. No niin, justi. Näin sitä kyllä ainakaan hyvää autoa tehdä. Ei sitä tehdä autoa ollenkaan, kun se puretaan tällä toiminnalla. Emmetti. Mutta tota... Mulla vaihdetaan tää radiaattori tähän ja sitten hommataan uudet nesteet kaupalta, kun nyt sinne mennään. Ja sen jälkeen vaan nautitaan elämästä. Lähdetään sinne mökkireissulle nyt sitten niinku meinattiin. Ensi jaksossa tuunnetaan tää, mutta sitä seuraavassa lähdetään mökkireissulle. Mä en tiedä mihinkähän mä tän... Nää vanhat tosot laitan, mutta kai mä vaan jätän ne tänne. Mut joo, nyt se on irti. En jaksa laittaa sitä uuttakin. Lähetään hiasella tonne... kohti... kylää, ostaa ruokaa varmaankin. Noita hiekkatietä pitkin, kun tuo ikkuna on rikki, niin... Tuo ikkuna on rikki, niin ei kehtaa tätä asfalttitietä mennä, kun sitten ajaa helposti liian kovaa. Ja tämän kakkosvaihteella, niin se on aika hyvin maks 80 km. Jaa, palaillaan tuolla kylällä astia. Juu, mä painan niinku nauhoituksen päälle, mä teleporttasin johonkin ihan muualle. Toi autollekin teleporttas Enon pihalle liikkeestä. Ja sit mä kuolin siihen. Mitä ihmettä taas peli? Mä en voi ku kyseenalaistaa tätä peliä, miten tuo on mahdollista muka? Että tuo hiasa teleporttaa yhtäkkiä kesken matkan Juman kautta Enon pihalle. Ei, siis miten tuo on mukaan mahdollista? Mä ajan siinä, niinku, mikä se on sen urheilukentän kohdalla. Painan rekordin päälle tuosta nappulasta, mihinkä mä oon sen laittanut. Sitten siinä on yhtäkkiä lato edessä. Eikä mikä tahansa lato, vaan Enon pihan lato. Kenäpähän ei nyt kattoo sieltä niinku oikeesti. Täältä näin mennään tänne. Hiase. Kyllä. Kattokas mikä täällä. Ei saakeli. Ihme juttu taas vaihteeksi tällä pelille. Joo. Ei mä kuule. Mä todistin, ei just mahdottomasti mahdollista. Mennään teleportaatiosta. Kyllä täällä maakin kohtelu on aika kaltoinen. Juu, justi. Ihmiset valitsevat, että kun ei ole rahaa oikein mitään ostaa. Oh, yli tonni. Oikein ihmetys, että mitenkään sitä sitten siihen kaljaan riittää rahaa. Totta kai siihen riittää. Minä on rahaa, niin kyllä kaljaa pitää silti saada. Totta kai, teimmosta pitää saada. Eikö se ole itsestäänselvyys? On se minun kannalta ihan hyvää juttu sekin. No on, älä nyt valita sinä siitä. Se on hyvä juttu sun kannaltas. Ei sinun siitä kannata valittaa, että ihmiset ostaa sulta tuotteita. Oho, sori. Otetaan hiase tuohon takaisin. Ei mun ei pitänyt kyllä hiase ottaa itäs. Mennään tän Gifun luokse. Gifu nyt ei elä päin parhaita päivien taas vai? Laitetaan tosta virra päällä, että nähdään onko käsijarru päällä. On. Nyt ei oo storei ottaa Gifu tänne. Tällä kertaa se tuli ihan kokonaisena. Jaha. Ja tässä on vaikka käymällä. Miksi tää ovi ei illekin aukee? Ärsyttää, kun ei sitä pääse ulos.
Mutta tää on semmonen siihen väliin taas vaihteeks. Niin, Teimo! Niin joo, mä olin tää... Hei, mit? Hammas nyt aloitan. Joo, ei, en tarvi mitään, tuli vaan kertomaan, että mä just teleportaation suoritin Peräjärvellä. Enkä nyt tarkoita tätä rekkaa, jonka mä tohon pihalle tajoin. Vaan mä itse teleportasin itteni jos hetkistä tänne takaisin. Mm. Se on Teimo semmonen homma, että se on nykyään mahdollista. Niinpä. Hiljaiseks veti Teimo. Ja mitähän tähän nyt taas sanois tähän peliin? En taas tiedä kyllä, mutta... Joo. Tultiinpahan taas Teimon kaupalle ja mitähän nyt sitten tehdään? Pitäisikö meidän ensi jaksossa tästä sitten mieluummin modia, kun tuunata autoa, kun en mä nyt sitä jaksa tuunata. Vois melkein. Mulla on yksi kiva idea, mutta se on vähän hiiä ja hiiä, mitä te ootte siitä mieltä, jos me sitä koodataan. Periaatteessa nyt vaan pitää skipata aikaa mahdollisimman paljon. Enkele sitä tiedä välttämättä, että miten, mutta... Aina löytyy joku vaihtoehto. Älä auka vähän Teimolle päätä. Tää kyllä yks kyrvän syy. Haista vittu! Mitä helvetti? Kyllä voit hakkee muualtakin sun ostokset, jos ei tämä palvelu kelepa. Eiku hetki, etpä voikaan. Enpä voikaan, niin. Älä nyt saadana siihen, kun se ei saadana. Kato nyt mikä siivotie. No ei helvetti. Ei saatana moppihakke. Eihän tästä nyt tule helvetti yhtään mitään. Aikunen immene tuolla tavalla käyttää. Kyllä Teimo, juuri näin. Ois vielä sanoa kiitoksia ja tervetuloa. Mitähän täällä? Food. Voidaan löytää ne varmaan tähän. Joo. Tuo Teimo kyllä mystinen kaveri välillä. Mutta joo. En sitten taas tiedä mitä hän ensi jaksossa tehdä. Jotainhan meidän on pakko tässä kehittää tehtävää. Tässä työkeikkaa saada, mutta niitä ei näy. En tiedä. Jaa, no mutta palaillaan seuraavan jakson parissa. Nyt tää jakso on tässä näin. Myysessä taas vaihteeksi kuoltiin johonkin, mutta joo. Eikä tässä. Se on sitten moi. 12 vuotta täytin. Isä poltti puisen veturin. Se saunapesän tuhkattiin.